75-vuotias Henni Utsi Oliin kertonut, mistä hän sai kipinän kirjoittaa vaikeista sota-ajoista vasta nyt. Nämä asiat on tietenkin syvästi jääneet mieleen ensimmäiseksi. Ja toiseksi on se, että se on historia unohtanut nämä tapaukset. Mulla on yksi sukulainen Uppsalassa, joka sanoi, että hän on vähintään 10 historiakirjaa lukenut läpi ja näistä asioista ei ole mainittu ollenkaan. Minkähän takia ruotsalaiset haluavat unohtaa? En tiedä. Se on aina se Pohjois-Ruotsi, niin kuin se ei kuuluisi tähän maahan. Ja sitten vielä Norja ja Suomi on heille ulkomaan. Minä en tiedä. Nuorten asiat ei ole niin tärkeät, niin se on tullut. Erityisesti nyt kun olemme EU-ajassa. Sinä, Henni, olet syntynyt siellä Karesuannon lähellä. Mertajärven kylässä. Ja äiti Suomesta. Isä kanssa on syntynyt Muoniossa, mutta minun isä tuli ottolapsena meidän kylään. Hän on muuten Muoniossa syntynyt. Ja tämä kirja kuvaa juuri nimenomaan sitä rajan elämää sota-ajoilta, että minkälainen se silloin oli. Onko miten paljon tässä sinun omia kokemuksiasi? Hyvin paljon. Minähän oli lapsi silloin. 9 vuotta olin silloin, kun talvisota syttyi. Mutta sen minä muistan oikein hyvin, kun me tulimme koulusta ja äiti itki, se oli kirnoamassa. Ja me sanoimme, että kuka se on kuollut. Äiti sanoi, että ei vielä ole ketään kuollut, mutta moni tulee kuolemahan. Ja hänellä oli serkkupoikia, jotka oli menneet siihen paikkaan, missä ne kootinnet, jotka vietiin rintamaalle sitten olla. Eli semmoisia mielipainuvia tapahtumia on ollut, ja niistäkö olet sitten koonnut nämä 18 eri kertomusta? Joo, just, ja sitten meillä on tietenkin lukenut paljon historiaa, ja sitten meillä on kanssa haastattellut ihmisiä. No tässä kirjassa sä tällä kertaa keskityt ihan siihen Rajajoen pintaan oleviin tapahtumiin. Joo. Ja itsekin varmaan muistat, kuinka kävi, kun esimerkiksi Karesuanto poltettiin aivan kokonaan tuhkaksi. Se oli surkea. Se oli vielä jää oli tullut ja siinä ne ihmisen nähtiin sen palon siihen, kun se peilaisi siihen jäähän. Ja siellä oli niin paljon ihmistä. Karesuannossa hän oli 2000 norjalaista nuorta poikaa, jotka oli siellä sotaharjoitulla ja sitten siellä oli paljon militääriä, sitten kyläläiset kanssa ja sitten norjalaispakolaisia. Sitten minä kerron siinä yhdessä novellissa, jonka nimi on Livremmen. Ja se poika, minkä minä mainitsen siinä Edvin, häntä minä olen haastatellut ja se oli se poika, joka siinä seisoi ja ruottalainen mies sanoi hänelle, että tässä saat minun solkivyön, että tätä kauheata iltaa saisi unohtaa. Ja varmasti hän on näin myös tosiasiassa, vaikka tässä nyt onkin paljon tällaista mielikuvitusta käytetty, niin tosiasiassa on niin, että kaikki, jotka elivät silloin, niin eivät taatusti koskaan unohda sitä tapahtumaa. Ei. Minä uskon, että se on jäänyt minun mieleen sen takia kanssa, kun meille niin nuorena muuttanut itsellähän. Toiset ihmiset, jotka siellä aina asuvat, nyt on nähneet, kuinka kaikki menee eteenpäin, talot rakennettiin taas ja tietä rakennettiin ja niin poispäin. Ja suomalaiset on sitkaat ihmiset, niillä on paljon sisua. Tuntuuko sinusta kuitenkin niin, että on helpompi kirjoittaa, kun on vähän kauempana niin kuin joo, varmasti. Niin se vain on tietenkin. Se on muiston filterin läpi menne. Niin siellä pohjoisessa, niin kuin muuallakin Suomessahan silloin sotien aikana, niin oli erittäin suuria menetyksiä, kun nuoria poikia kuoli ihan lakonaan siellä Venäjää vastaan sodassa. Sinulla on aivan omakohtaisia kokemuksia tästä, että sukulaispoika menehtyi. Se oli äitien nuori serkku. Ja hänen isä murehti sitä kauhean paljon. Ja sen minun isoäiti, kun tuli muistelemaan, tuomhan tämän kuolleen sanoman, niin se itki niin kauheasti. Minä plukaan sanoi, että se kohta ulvoisi. Se oli niin syvä se suru hänellä, kun se tiesi kuinka vaikea, kuinka raskas se oli näille vanhimmille, erityisesti sille isällä. Se poika oli hänen kaikki. Se on tarkkaan tässä selvittänyt nämä kirjeetkin, että nämä kirjeet olivat varmaan säästössä sitten isällä, kun olivat sieltä rintamalta tulleet. Joo, meillä ei ne kaikki ole oikeat, mutta meillä muutamat on oikeat niistä. Tämä poika 19 vuotta? 19 oli kohta 20, mutta vielä sittenkin se oli liian nuori. Eikä tullut koskaan lomalle niin kuin lupasi? Ei, eikä Norjaan päässyt, eikä niin kuin se oli halunnut. Kun se tie tulee valmiiksi, niin se meinaisi, että silloin
hän ajaa moottoripyörällä sinne sukulaisten tykö Norjaan. Ja tämä kertomus loppuu siihen, että tämä isä tulee kotiin tietöistä ja katsoo sitten kotiin tullessaan kirjelaatikosta, että onko postia tullut. Ja siellä ei mitään postia ollut, mutta pöydällä oli musta surukirje. Ja niin sanotaan, että aika parantaa kaikki haavat, mutta tämän isän sydän ei koskaan parantunut, vaan tämä haava oli aina hänellä siellä sydämessä. Joo. Vielä vanhoina päivinä niin se tuli kyyneleet silmiin, kun puhui pojasta. Näin sanoi novellisti Henni Utsi Olin, jonka oli tavannut Eija Vyösän tänään.